Ja se on morjesta. Snookeri on tehnyt ennenkin video tästä Snooker 19 pelistä ja keväällä tuli enemmänkin pelattua. Nyt on taas snookerkausi jo hyvässä vauhdissa ja hankin tämän myös PClle tämän Snooker 19 pelin ihan vaan sen takia, että sai ton ruudun päivityksen kuntoon, koska se helpottaa tota lyömistä todella paljon. Joten nyt on tilanne se, että pitäisi aloittaa uusi ura. Ja koska mä oon nyt sen Robin Hallin kanssa pelattu niin paljon, niin tota, mitäs täällä on täällä Rising Starissa? Eliot Slessor, no sen, se kuulostaa nimenä tutulta. Tottenin on kuullut. Ursenbacheri on kuullut. Cahill ja Halvortti. Tietty Cahill tuttu siitä, että tiputti O'Sullivanin MM-kisossa. Sami Akania. Tuo tää niinku tuttuin nimi on. Mut siinä on... Niin, en tiedä, mun tekis mieli... Täältä. Mulla on siis niinku pari vaihtoehtoa, mikä mulla on niinku mielessä ollut. Semmosia pelaajia, mistä mä niinku tykkään oikeassa elämässä, minkä matseja mä tykkään kattoo. Toki nyt O'Sullivan, mut mä en halua sitä, koska mun taidot ei riitä missään nimessä siihen. Mut Mark Allenista tykkään, mut edelleen liian kova kaveri. Kyren Wilsonista tykkään tosi paljon. Tai oikeastaan sanotaan, että nämä, mistä mä nyt, mitkä mun vaihtoehdot on semmosia, mistä mä oon alkanut nyt tykkäämään oikeastaan niin kuin viime kevään ja tämän syksyn aikana. Eli siellä on nimenomaan Kyren Wilson yksi niistä. Sitten no Luca Brasselli mä oon seurannut pitkän aikaa. Se olisi myös yksi mun suosikki. Mut sitten Jack Lisowski on yksi. David Gilbert sit löytyy jostain toivon mukaan. Gary Wilsoni. Tää on yksi myös semmonen, mistä tykkään kyllä todella, todella paljon. Ja nyt tuli just tällä viikolla, kun mä tätä nyt teen tätä videota, niin O'Donnellin matsi oli oikein viihdyttävä. Mutta katsotaas, minkä ikäistä kaveri nää oli nää. Esimerkiksi Wilsoni, 85. Bing Taukin on noin nuori, okei. Gilbert 81, Lisowski 91. Olisi kiva saada sille joku vähän nuoremman pään pelaaja tonne härnäämään. Wilsonkin on 91. Killan kanssa ihan jees. Mä jotenkin niinku tää Gary Wilsoni, tää nyt on vähän, ei oo ihan niin nuori, mutta ei oo yhtään ranking voittoa. Rankki on 20. Tekis mieli jotenkin aloittaa tällä. Katotaas tuolta nyt loppupäästä sit, mitä siellä... Mitä tää tekee niinku tuolla pelimuodolla erikseen sitten? Mä olin jo nyt ihan niinku päättänyt, että mä otan noista nyt jonkun tuolta. Mut nyt mä jotenkin haluankin täältä vähän huonomman.
toi keihili jotenkin niin ilmeinen, että kaikki pelaa aina sillä. Ursenbacher voisi olla... Ja Sunny Akani tietty. Mikäs maalainen tämmönen? Onko se ihan kiinalainen vai? En tiedä. Mä otan sen Ursenbacherin. Missä se nyt oli? Ursenbacher Alexander. Lähdetään sen kanssa sitten menemään. Miten täällä pystyy vaikeustasoon nykyisin säätää? Mitäköhän se säätää? Eikö se meikkä sen vastustajan mukaan? Otetaan siitä nyt mediumi. Mulla on nyt siellä 128, eli mä oon nyt ihan viimeisenä. Eli tässä tavalla nyt alkaa ihan täysin nollista tää ura. Ja Barry Hawkins heti vastaan Riga Mastersin karsinnassa, joten mulla ei ihan kauhean kova luotto nyt oo kyllä. Thank you, ladies and gentlemen. The first frame, Alexander Ursenbacher to break. Ja päästään aloittamaan heti. En ole tosissaan liiemmälti pelannut koko snookeria nyt niin oikeastaan se viime kevään jälkeen. Ja nyt mulla on se Pro Plus tähtäysapu, että tää on aika paljon vaikeampi. Vaikeampi mitä se, millä silloin aikanaan vedettiin. Et toki mä tätä Pro Plussaa koitin jonkun verran. Jonkun verran silloin kyllä pleikkarillakin, mutta aloitus ei mennyt ihan nappiin. Mä lähden koittaa tätä kyllä pussittaa. Excellent safety shot. Not an easy one, but a half chance. Ja eihän se mennyt, mutta yritinkin vähän silleen, että jos se ei mene, niin se ei jäisi sinne luukulle. Joskin toi kyllä nyt tämän tason kaveri lähtee varmaan hyökkäämään. Ja sinnehän se menee. Mutta tästä sitten taas pakan hajottaminen. Eight. Ei edes lähde yrittämään. Tekee turvalyönnin. Barry Hawkins, 8. Ei ole kyllä järkeä lähteä. Kovaks. Jaha. Kierre ei purru ihan silleen, kun mä jotenkin kuvittelin. Tuskin se lähtee tuolta silti hakemaan. Not an easy one, but a half chance. Aa, se hakeekin ton tosta. One. No, taas se tilanne, et jolle nyt pinkkii tuolta. He's going for it. Vedän, niin ei se mitään saa, mut sehän vetää. Finished a bit awkward here. Mut jälleen kerran päälle veto. Tälleenhän se näitä tulee voittamaan, jos... Tää on edelleen täällä tämmönen, mikä mua vähän houkuttais. He's playing the pot here. Ei, nyt jäi aivan liian hiljaiseksi. That was no more than a half chance, but he made it look simple. Great stuff. One. Mutta tää on vähän nyt, tai ainakin tehdä vaan. Snookeri sinne well, taakse. Well, he's a little fortunate there, not what he was intending. Alexander Ursenbacher, one. No, eipä sieltä tullut edes snookeria.
Ei pitänyt ottaa siniseen kyllä kiinni, mutta ihan ok silti, se ei pääse tätä irtopunasta. No an easy safety this. Irtopunasta missään nimessä lyömään ja... Onko se toi auki? Se olisi auki. Mutta tota... No joo, mä pääsen kyllä sieltä karkuun. Lähdetään yrittämään. Ei. Nyt ei ollut hyvä. Nyt se pääsee ton punaisen tonne kulmaan taas. He's aiming to sink this into the right corner. Lyömään, mutta eipä saanut. Teki samalla tommosen puolittaisen turvalyönnin, millaisen meikäläinenkin kyllä tästä ajatteli. Ajattelin tota noin tehdä. Eikä menny. Minne menee kivi? Ei, sieltä jää punainen. Se meni liian pitkälle. Sieltä jää punainen keskelle. Okei, ei jäänytkään. Tekeekin snookeria. Nää on sit semmosia, missä mä olen huono. Mä olen aivan mielettömän huono näissä. Mä en yksinkertaisesti. Ja mä en tiedä mikä siinä on, kun tosta jos lähdetään nyt niinku oikealle pöydälle, niin mä hahmotan nää huomattavasti paremmin. He's attempting to swerve the cue ball here. Miten käy? Pomppaa liikaa ja punainen jää keskelle. That was a really tough useampikin punainen jää keskelle. It hasn't worked out all that well. One. Eipä se nyt kauhean hyvin edelleenkään pelaa. He's standing on the yellow. Aha. Et se veti sitten tollasen. Just. Four. Nyt taisi tulla ensimmäisen freimin osalta noutaja. Ei taida olla paljon enää kyllä niinku. This is not easy. Barry Hawkins. Oho, sillä nyt ei kyllä ihan oikeesti suju. Mutta kun mä en pääse täältä taas niinku. En pääse oikein edes yrittämään. Ei, sinne jäi taas. Taas mä en tiedä oikeastaan mitä mä edes. Mulla ei ollut nyt oikein mitään ajatusta tässä hommassa. One. Six. Kyllä huomaa, ettei oo pelannut tätä, että alkaa niinku alkaa taidot olla todella ruosteessa. Ja sit kun pelaa tuolla vaikeammalla tähtäyksellä vielä, niin 13. 16. Mites sitten? Ei sieltä löyty vieläkin. Nyt se tekee jonkun maagisen sinisen tonne toiseen päähän. Keskellä yritti, eikä saanut edes. Barry Hawkins, 17. Mut taas ollaan tilanteessa, että... Tricky part along the cushion here. No, not quite. Pretty close though, but that ja nyt löin niin kovaa, että se jäi sit auki tonne toiseen kulmaan. Se oli ainut pallo, mitä se pystyy tuossa pelaamaan. One. Oli taas huono. Six. Kyllä tekee Hawkinskin todella ihmeellisiä lyöntejä, aivan käsittämättömiä niinku. Just. 12. Eiköhän tää freimi ollut taputeltu tässä. Barry Hawkins, 12. Vielä pisteet riittää, mutta kun musta on käytännössä täysin poissa pelistä. He's taking this red on. Tremendous shot.
se saisi ottaa pomppua sieltä nyt. Toivottavasti musta on auki. One. Musta ei muuten taida olla auki. Se, joko se on ihan nippanappa auki tai... Oh, katota. Eight. Se oli auki. Nyt täytyis täältä sit saada... mustalle jonkinnäköinen jättö. He's looking to pop this into the right corner. Punainen tulee nätisti. No problem there. Nine. Mutta nyt jäätinkin sit turhan suoraksi. He'll be disappointed with that shot. 16. He'll be playing safe from here. Nyt olisi syytä jäädä kyllä sit piiloon ja eihän se jää. Well, that's not worked out quite as he intended it to. Alexander Rissenbacher. Se oli siinä se freimi. One. Six. Joo, mä luovutan sen freimin siihen. Frame, Barry Hawkins. And now the frame. Huonosti pelaaneen se siinä. So a one frame advantage. Taas tuntui ihan uskomattomalta, että mä oon joskus saanut 104-7. Thank you. The second frame. Barry Hawkins to break. Ei saa pussitettua, ainakaan ilman mitään svervelyöntiä. Vedetäs tuolta. He's tempted by this red. Noni, nyt tulee ihan hyvän näköisesti sinne. Ei taida jäädä snookeri, sinne jää paka vasent reunaa näkyviin. Kyllä. Mä vedän tuolta puolen sen ohi. Jollei toi pakka hajoais ihan niin paljon. Eikä hajoa oikeastaan yhtään. Nyt ottaa kyllä ruskeeseen. Ai, vähän kovempi, niin se olisi valunut keltaisen taakse todella pahasti. He's playing the safety and aiming to get the cue ball tight against the cushion. Taas tulee paremmin melkein. Nyt taas jäädä snookeriin. Nyt on täysin siellä keltaisen takana. Nyt joutuu Hawkins vetämään jo vallin kautta tänne ja tästä jää meille paikka. Mut nyt on sit tärkeetä, että... Okei, eli mustan piste on varattu. Musta nousee tonne ruskeen pisteelle. Eli periaatteessa, jos me tästä nyt... Ensin pitäisi pinkki saada. One. Pinkin pistekin on varattu, mutta tota... Jos tosta menisi toi... He just wants to slot this into the middle pocket. Ei. Mä ajattelin, että olisi tainnut ton mustan Seven. Pisteellä olevan, mutta eihän se nyt noin mene ollenkaan.
täältä jollain konstilla sinisen päälle. Näyttää ihan hyvältä. 8. Ja täältä tohon mustan pisteen. Mitäs se sanoisi, jos mennäänkin täältä kautta? Nyt ei saa mennä vaan liian pitkäksi, minkä se taitaa tehdä. 13. No, mä tiedän, onko sillä toisaalta tää niin väliä, tosta saa mustan pisteen. Koitan pitää sen täällä mustalla, mutta 14. Saisi ton mustan tuolta nimittäin peliin, niin se helpottaisi tota elämää kummasti. Not what he intended. Eikä mene. That's a poor shot. Se oli nyt vähän turha riski, mun olisi kannattanut vaan siniselle se vetää sieltä. Alexander Rissenbacher, 14. So, this pot into the right corner. One. Ja nyt ei kyllä, eikä saakkaan, joutuu pelaamaan aina toiseen päähän asti, mutta tota. That's what he was going for, and he's played it well. Barry Hawkins, one. Well, I think he's trying to swerve this. Tämän kamerakulma todella onneton, mitä siellä tapahtuu. Sieltä jää taas paikkaa, mutta oli niinku. Oli kuitenkin ihan hyvä. This is a half chance. Sinne menee, nyt jää mustalle. Nyt on kyllä, nyt on pallot todella pahasti levällään tossa. Eli one, eight. No ja. He's taking this on. Hyvää paikkolyöntiä sieltä tekee, mutta. Pace is the key with this shot. Barry Hawkins, nine. Mä vedän sen tuonne päätyvallin kiinni. Pääseekö se? Pääseekö se lyömään silloin mitään minnekään? Taittuuko tuo punainen tuossa tuonne kulmaan? Kyllä se varmaan itse asiassa sillä taittuu. Täytyy yrittää vaan tonne jonnekin toiseen päähän keltaiset taakse. Taisi muuten jäädä. On tossa kyllä pinkin pisteeltä oikealle päin, ne on yksi mitä lähtee toi, just mitä se varmaan yrittääkin. Okei, se teki tällaisen. Nyt ei ole mikään helppo. Helppo punainen kyllä keskelle. Chance, nonetheless. Se menee. No issues there. Se valuu siniselle ihan hyvin. Toisaalta tuolla olisi nyt. One. Kyllä toi vihreäkin. Jättäis sen siitä. Tuolle punaiselle. Noin. Four. Katsotaas, minne asti nousee. No, siellä on sininen kulma. Five.
sininen kulma ja se on mustan viereinen punainen sitten. So, this pot into the right corner. Tremendous pot. Quality queuing there, really good. Ten. Sitten. Jos me vedetään toi. Millaisen voiman se mahtaa tarvii, että se pomppaa mustalle? Onko tää liikaa jopa? Ei, tää oli ihan hyvä. Toi voiman arviointi, tän peli, niin kuin se ison vaikeus, että se on niin eri oikealla pöydällä itse oikeassa elämässä lähtee lyömään ja katsotaan miten käy. Se ottaa osumaan sinne punaiseen, mutta taisi ottaa ihan hyvin. 18. Se on sieltä ihan hyvin auki. Varmaan parempi pienemmän riskillä pääsee, kun vetää sen tonne siniselle. Ja mieluummin hiukan yli kuin vajaaksi. Ei ehkä ihan nicely positioned for the blue here. Ihan näin paljon. 19. Tuo pinkki olisi tuolta kiva saada peliin mukaan. Looking to play this with a lot of power. Saataisiko punaista vielä keskelle, riippuen mihin tuo pinkki menee. Sitä päätti pinkin pistehän on vappu. Miks mä löin? 25. Heitto. Nyt on taas tällainen, että voimakkuus on onnistuttava ihan täysin. Muuten toi menee keskipussista. Beautiful. He seems full of confidence at the moment. 26. Taas vaikka tämmönen 30 this voimaksi. Looks relatively easy. Se oli ihan hyvä voimakkuus, mutta toivottavasti toi nyt ei tullut. Ei tullut. Se meni ihan, se oli ihan hyvä. Saatiin irtikin tuolta. Taas pitäisi tuolta saada. Laitetaan nyt vähän enemmän voimaa, että se nousisi vähän kauemmas. I can't see any problems here. Meni vähän liikaakin. Ei, se ottaa sinne kiinni. Nyt kävi huonosti. 41. Tässä on oikeastaan muuta vaihtoehtoa kuin toi tonne. This is a critical shot here. Ei me, lähelläkään. Ei lähelläkään. Se ei kyllä siitä taitu kyllä tonne, että joutuu tekemään vaan turvalyöntiä. Sinällään ihan ok turvalyönti, mutta nyt mulle jäi kyllä paikka. Mut nyt tää on semmonen tilanne taas, että tän on mentävä. Tässä ei ole vaihtoehtoja. Beautiful pot. Yes. Se taisi olla freimi. Freimi pallo. One. Ja siitä lopulliset niitit. Yeah, played it well. Eight. Nine. Sitten.
Mun mielestä tippuu kyllä siihen keskipussiin, kunhan vaan tästä. 16. Sieltä. Ei nyt kauhean hyvin tullut kyllä mustalle. 17. Täällä nyt täytyisi jollain konstilla sit päästä kiertämään. Kiertämään keltaiselle. Nicely positioned for the yellow here. Ja täytyy sanoa, että se onnistui kyllä nytte. Aika lailla hyvin. 24. Taas tosta. Just the colors to go. Nyt pussittelen nää ihan niinku vaan ton tuntuman vuoksi, että vähän taas muistelee miten tää peli toimii. Sitten oli vähän turha hiljainen 29. Jo. Nyt täytyis päästä tossa sitten sinisen tonne mustan puolelle pöytää, että päästään siitä pinkille. Päästään. 33. Oho, nyt meni kyllä aivan pieleen täällä. 38. He's aiming for the left corner here. Ja pinkki ei mene. Mustalle oltais tultu kyllä huonosti sillekin. Liian hiljainen voimakkuus. Alexander Rissenbacher, 38. Frame conceded. Mutta tasoitettiin ottelu yhteen. And that is the frame. Well, even Stevens at the moment, with neither player able to gain an advantage. Thank you. The third frame, Alexander Rissenbacher to break. On ihan ok näköinen. Ai, se olisi saanut. Vähän tulla pidemmälle, nyt tonne jäi toi punainen auki. Ei ollut yritys. Oli puhdas turvalyönti. Joo, se tuli ihan mukavasti kyllä sinne taas. Vähän irtoa palloa. Ei ole mitään paluutietä. Meni liian kovaksi. Ja nyt punainen menee lähelle kulmaa. Nyt sen on pakko tulla vihreä taakse, muuten se on sisässä. Ei tainu riittää. Riitti. Ai, nyt sieltä oli vähän kolaria punaisten kesken ja siitä avautui meidän Ursenbacherille, Sveitsin pojalle, paikkaa. Tää on nyt vähän tämmönen. Onkohan noi auki? Täytyy nyt käydä katsomassa. Sininen on auki. Mä vedän sen tuolta kautta sitten. Se oli kyllä nyt hyvä ratkaisu kerrankin. Ja
siitä punainen kulmaa. 8. Tää on taas tietty täällä niinku tää on... Mä heitän nyt pikkuvärellä ihan suosiolla sen. Restin kanssa kun pelaa, niin tää on vähän haastavampaa, kyllä se onnistuu. Täältä on pakko mennä sitten keltaisen kautta. Päälle vetoa hakemaan. Mä en ihan tarkalleen tiedä edes minne mä... Tai tiedän, mutta mä en tuu siinä onnistumaan. That's careless. Sinne. And a foul. Just sinne. Alexander Rissenbacher. Mä ajattelin tuota musta Barry vasemmalla Hawkins. Puolella olevaa punaista. Well, it goes. Half a chance. Hakea. Oho. Nyt. Eikä nouse siniselle. Ei millään. One. Jaa. Keltainen nyt on sinällä itsessään helpohko, mutta playing this with a lot of power. What a top shot that is. Ei, ja taas se on täällä. That's a wonderful, puolus. Wonderful pot. Tuossa on toi mustan alapuolellakin oleva toinen punainen on auki, mutta kun... Three. Eli toi. Ja se on tietty semmoisessa, että sitä mun kannattaa lähteä koittamaan ainakin. Just wants to sink this into the left corner pocket. Ja sinne menee. Mä tein tarkoituksella vähän kovan siitä, jotta se ei jäisi siihen pussin suulle, jos se ei mene. Plus, että mä saan kiven tänne Four. Toiseen päähän. Mut nyt ollaankin taas kerran tilanteessa, että mulla ei ole ihan kauheasti täällä. Tota ei voi täältä kulmasta ihan törkeen kovaa lyödä. That's really close, but not quite close enough. Olisi syytä tulla tänne. Ei, siitä jää punainen keskelle. Alexander Rissenbacher, 4. Ei lähtenyt riskeeraamaan sekä. Nyt on tää punainen täällä on pahasti. Täältä täytyy tämmönen aika perus. Aloituslyönnin tapainen lyönti tehdä. Ottaa ruskeeseen. Siitä keltaisen taakse. Jaksaa. Ei jaksa. Nyt tossa ehkä on toi ylempi irtopunainen. Lähti yrittää alempaa, okei. Koska mun mielestä siellä olisi ollut parempi reitti tosta ylemmästä. He'll be irritated with himself there. He's handed his opponent toi a real opportunity. Pussitettavissa samoin kuin toi. Tää ei oo todellakaan mulle mikään. Mä yritänkin muuten vetää sen siniselle täältä. Tää on niin ohut leikkuu, että se... On aika hilkulla, että meneekö, ja niinhän se oli myöskin. Meni kyllä pitkäksi sinisellekin. One. Täällä on väripalot todella huonosti tällä hetkellä pöydällä. Pace will be very important. Ja menee kovaksi. Ai, toi olisi ollut nätti. Toi olisi ollut niin nätti, kun se olisi jäänyt sinne vihreän taakse. He looks like he's trying to get the cue ball tight on the cushion here. Sieltä tulee taas tommoista pitkää, mitä mun on melkein pakko lähteä yrittämään. Melkeinpä vetään tonne vihreälle. Tricky shot here. And he's missed that. Eikä mene. Sinne jää nyt toi lähimpänä oikeet kulmaa oleva punainen auki, ja toi ei oo enää paha pallo. This really is tricky. One. Ja sieltä pääsee sinisellä jatkamaan.
Kyllä. 6. Kaiken järjen mukaan. 7. Pitäisi tämän tason kaveri vastaan tulla noutaja tässä vaiheessa. Toi oli kyllä nyt huono lyönti multa. Pallot niin irti toisistaan, että siinäkin vähän päällevetovirhettä tuli, kun joutui keltaiselle menemään. He's taking this on to the right middle. Nyt jätkä mustalle. 23. 24. Tämä vähän silleen, että vaikka menee pieleen päälleveto, niin sieltä jää jotain 31. aina. 32. 39. Nyt kävi meidän Sveitsin pojalle huonosti tässä. 40. Se meni lähelle. No nyt joutuu 45. tekemään pidempään, mutta ei tääkään... He's aiming to sink this into the right corner. Ei oo paha. 46. Okei, mut sit... Barry Hawkins, 46. Piste jo 43 jäljellä, ero on vaan 36. Mutta niin kuin nähdään, niin tonne kulmaan ei pystytä. Pussittamaan. Ei keskipussi. Eikä pussi suuhunkaan mielellään. Stop. Siinä olisi aika likeellä ollut tämmönen tuurisnukkeri ton sinisen ja pinkin taakse. Aha! Ai hän otti sen tolleen pois sieltä. Nyt mä lähden koittamaan tommosta samalla turvalyöntiä ja pussitusta. No, not this time. Ei, ja taas pussin sui. Ja nyt jää punainen auki kulmaa. Voi että, mikä huono tuuri. 1. He's taking this on to the right middle. 6. He's attempting to sink this into the left corner pocket. 7. Ja sitten ei riitä enää millään pisteet. Frame conceded. Frame Harry Hawkins. And that is the frame. Well played. He's got a one frame advantage now and we'll be looking to build on that lead by taking this next frame. Nyt sit on tasoitettava jos mieli. Barry Hawkins. Mieli vielä taistella. Lähdetään tuolta kiertämään. Ei ollut kauhean hyvä. Tuli liian paksu osuma. He's taking the red on. Impressive opening red. 1. 3. Barry Hawkins. Siinä jäi taas siihen ne yritykset. Nyt mä otan tuolta ton pussituksen, vaikka päällevedosta ei oo kyllä... Mitään takeita, mä vedän tommosen täysillä sinne päin. Oho! So close, but he's missed. Sekään it. Ei that'll sitten mennyt. Nyt meni taas sit täysin huolimattomuuden piikkiin, toi ei ollut enää niinku taidosta. Oi voi, tää ottelu nyt taitaa päättyä 3-1. Hyvin vahvasti alkaa näyttämään siltä. Mut onpa ainakin meidän... Ursenbacherille vähän oppituntia, miten isot pojat 11. pelaa. 12. Kyllä on koko ajan hakemista, no sieltä se virhe tulikin. 12. Tulikin heti sitten. Mustaa tossa. Sit saada jätetty nätisti mustalle. Mites siitä päälle veto seuraavalle? Three.
se tulee sieltä. Well, tästä saattaa eight. Joutua kyllä mennä siniselle. Joutuukin. Ja meni liian kovaks. No jaa, ihan ok. Ihan ok nine. Vielä. Siellä on kyllä pinkki ihan nätisti auki. Well, he's taking it on to the left corner. That's a top shot. Ja pinkki taitaa nousta vihreän pisteelle. 50. Joo. Ei tässä vielä olla luovutettu kyllä. 16. Olisi kyllä kiva saada tätä pakkaa tosta vähän jo hajalle. That's a great split. He'll be unlucky if he's not on anything here. 23. Toi menee sitten restilyönniksi, niin otetaan toi tuolta. Ja mustalle. 24. Tästä irti toi punainen. No se onnistui kyllä nyt se onnistui 31. Hyvin. Sieltä päätyvalinko ottaa mustalle. 32. Vähän kovaks, mutta ei se haittaa, tai ihan ok. Really well played. 39. Doesn't want to overhit this. Menee sen verran kovaks, että tuo kivi karkaa. 40. Mutta se ei kyllä sekään haittaa. Päästään täältä vielä sen verran pakittelee tonne. Ja nyt jää todella pahasti vajaaksi. Onneksi pystytään paikkaamaan se keskipussiin. Noin. 48. Jäikö vajaaksi? Ei. 55. Nätti oli. Nyt tuli kyllä sit tossa mukaan. Mä olen liian hiljaa. Mä lähdetään yrittää tämmöstä vähän... You'll need to strike the cue ball very true here. Rajumpaa sinistä ja... Se meni nyt sitten. Tuli viiden pisteen virhe. Foul. Alexander Rosenbacher. Ero ei ole kuin 26 Barry pistettä. Hawkins, five. One. Mut toi viimeinen punainen on paha. Tekee kyllä hyvän päälle vedon tästä. Pystyy liruttaa sen kulmaan. Shot along the cushion. Nine. Taitaa tulla aikamoinen ryöstö. Siinä se yksi päälleveto 16. Jäi. Lyhyeksi. Just the colors left now. Niin siitä 18. Se lähti vähän ja sen jälkeen sitten toi viimeinen, mistä toi virhe tuli, niin se oli sitten myös liian hiljaisen lyönnin seurausta. 21. Taitaa 25. Tarvita kaikki. Joo, tarvitsee myös mustan. 30. Koska nyt nousee tasoihin. Ja siitä ottelun 36.
Well, ottelun voitto Fallo. Siinä oli hieno tyhjennys ja hieno ryöstö. And the frame, ja meille kyllä ihan ansaittu tappio tästä uran avausottelusta. Paitsi, että tämähän onkin 7 freimiin. He's looking pretty good at the moment, and this lead is developing nicely. And cue the fifth frame, Alexander Rissenbacher to break. Video vähän pitkäksi, mutta ehkäpä me sitten yritämme olla nopeita. Ei ihan ruskean taakse. Periaatteessa 4 freimin jälkeen mulla on ollut tapana tauko pitää, että nyt olisi sinällään kuulunut tauolle mennä ja katkaista video, mutta tää nyt meni jo, niin... Nyt jäi vähän vajaaksi toi lyönti. One. Jaha, ja siitä lähdettiin taas, eight. Että... Nine. 16. 17. 22. 23. 30. 31. 38. 39. 46. 47. 54. 55 62 63. Nyt tulee tämmönen tyylipuhdas, nyt se antoi niin paljon siimaa 68. Siinä ekoissa freimeissä, että nyt ei 69. Jää kyllä sitten mitään epäselvyyksiä tässä hommassa. 76 77. No, siinä menee Barry musta Hawkins, vielä, mutta 77. Ero on jo niin iso, että frame conceded, ei ole frame mitään järkeä lähteä mitään smokkereita yrittämään. Se oli samalla ottelun isoin breikki myöskin. Seuraava tulee sitten Ding Hunshui vastaan. Tai Sun Hui, miten lausutaankaan. Penniikään ei ole vielä tienattu ja katsotaan miten käy siellä seuraavassa turnauksessa sitten, mutta se on nyt tältä erää, morjesta.